kisat ajettu. Ollaan paluumatkalla ja päästy tästä seuraamaan, miten siellä meni. Mitä sä Osku teet? Mitä sä teet? Mä vaan tarkistan, että osaan laittaa pultit kiinni. Mistä me tuli nää antaa? Se on laisalta. Niin tuli. Kiitos sinulle. Ei viittinyt runkolikaisin lähtee Oulusta. Tää on sammoti jo. Rupes posti. Kävit siinä Montussa. Joo, kyllä tää kylki näyttää vielä ehjältä. Miten meni noin niin kuin omasta mielestä? Ei ollenkaan hyvin. Ihme koheltamista oli. Lopuksi meni ihan hyvinkin sit. Se viimeinen oli ihan hyvä veto. Olihan se joo. En tiedä. Koheltamista se alkoi on. Se on varmaan just liikaa pitoa, kun on tottunut vähän vähempää. Ei muuten kumeessa ole enää paljon pintaakaan. Hyvin se pyörittää. Pölökkö ei juokse. 12. Sieltä löytyy yksi Itseta ja 390 heppaa. Oli tuossa ajelemassa samoissa treeneissä itse asiassa Laurin kanssa. Ja on kehunut paljon autoa, että nyt on iskussa. Sieltä ne on saatu Weisspäpit keula. Ja ykkönen osui hyvin. Kakkonen, se saisi olla syvemmällä. Kolmoselle kun lähdetään, niin siellä ollaan myöskin aika lailla viivalla, että saisi olla syvemmällä myös kolmonen, mutta sitten taas nelonen löytyy hienosti, eikä mene liian syvälle niin muutamalla ennemmin. Ja viitonen on hyvä ja sitten vaan maalle ja niin kuin sanottiin, että jos se osuu siihen töissään, niin aina ja jatkaa samalla kulmalla maalia. Kyllä, mutta varmaan. Tosi toi ensi tuossa. Ai se meni kakkosklikin kohdalla tossa vaiheessa. Toi meni nyt ihan kokonaan missä se tuli. Tuossa pikkusen kävi, mutta... No joo, loppuvaihe. Boksista menee ihan suht hyvin. Ja vitonen saisi olla syvemmällä ja sit haetaan se kutonenkin siitä. Ai, kyllä Laurilla on jännitettävää tänään vielä, että saako avata Bischofshofenin vai joutuuko keskittymään huomiseen kilpailuun. Jännä nähdä. Ykkössä tultiin ja ykkönen otettiin oikein syvältä, mitä moni ei tee, mutta... Siinä ton jälkeen se sanoi se siihen. Bischofshofenin vai
Joutuuko keskittymään huomiseen kilpailuun? Jännä nähdä. Entryssä tultiin ja ykkönen otettiin oikein syvältä, mitä moni ei tee. Joo, kai se loppui siihen just. Mutta Kaukonen sanoi, että joo, siinä tuli pari niinku siihen mennessä päivän yksi aggressiivisimpia ja varmaan syvimmälle ykkösklipille. Sä ottaa hörpyn tosta. Ota maista. Äitin tuomia lahjoja. Oi, että kun sun myötästä. On. Äidit on kyllä mukavia. On. Ne ymmärtää, mitä pojat tykkää. Oi. Herra Jumala sentään. Tuo niinku... Nektaaria. Niin. Niitä on vielä Mä toinen. ensin sanoa, että jotain vähän rujompaa, mutta en mä sano. Sano. Lajittelut ajettu. Eka meni 63 pistettä ja oli jo vähän sillä, että Jesta on parhaimmat lajittelupisteet ikinä. Et varma kaaviopaikka. Mut sit siinä kävi sillä lailla, kun toiseen vedettiin vähän ylisuoritusta, niin no entry meni hyvin ja oltiin kyllä syvällä, mutta se meni loppurata ihan suitsat sukkelaan päin niitä itseään ja no, saatiin ihan loppuun asti jännittää viimeiseen kuskiin asti, että ollaanko jatkossa. Ja 3-2 oli sijoitus olla huomenna jatkossa ja lajittelu ykköstä vastaan Vainion pää. Pudotetaan se siitä kuleksimasta pois ja jatketaan sitten ainakin top 16 asti. Näin mennään. Mitä meitä spotteri? Aika lailla sillä mennään. Tai sitten Vainion pään kanssa voi olla, että käy myös, että ruvetaan pakkaa ja lähdetään kotiin. Älä ota tuommoista. Kyllä me yksi Vainion pää aina tippuu. Tää on niin vaikeeta harrastaa, kun spotteri on negatiivinen. Jos huomenna sataa vettä, niin se voi olla aika tasainenkin tilanne. Ei se mitään vettä sada, mä katsoin just, että huomenna. Eikö sada? No voi yrittää, mutta en mä usko. Joo. Sama kuin Se vesisade tasoittaisi sit meidän tilannetta erittäin paljon ja toisi niinku helpotusta tähän hommaan. Tehon puutteeseen. Niin. Mä oon vesisateella pudottanut ennenkin kovempia kuskeja. Et ei. Kuivalla se on vaan se, että tulee se tehon puute ja Niin. tehon puute tulee sitten kuivalla kelillä. Joku voisi tuoda pari nokkaa ja vähän nokka pyörii niihin, niin me saataisiin tehdä. Kuulemma nokkapyörät riittäisi. Itse asiassa säädettävät nokkapyörät kun auttaa siihen, että saisi vähän ajoitettua. Samalla vaivalla niin nokakki. Nokkapyörät maksaa 150 ja nokat tonni. No se oli kumminkin kun säädättää sit sen jälkeen, niin se maksaa sit taas mennä säädättämään ja säätäminen. Joo, No mietitään. viimeistään ensi talvena. Joo, ensi talven käytetään vähän tähän rahaa. Kiitos ja anteeksi, huomenna vedetään kahvi. Jaha Late, millä fiiliksillä? No, ei nyt kovin hyvältäkään tunnu, mutta treeneissä sit näkee. Se on varmaan tän niin koko porukan paras auto, niin siihen vastaan sitten 3-2. Täysin mennä. En nostele vähääkään. Hyvä. Tää spotteri sillä mielellä on. Aika lailla sama. Et nostele, et säästele. Jos puhdas liidi. Mennä vaan. Mikä helvetin teippiviritys? Mä ajattelin, kun se riippuu niin paljon, että se voi mennä liikaa jo. Aika lailla toinen syy. Saku, mitäs me ollaan oikein touhumassa? Otetaan vähän aurausta pois Laurilta, että saadaan vähän liukkaammaksi tuo auto, mutta ei sivuttaisi pitää vähennetä. Me ruvettiin diktaattoreiksi. Meitä kiellettiin tekemästä. Helpotetaan se ajamista tuolla, vaikka eihän niitä halua sitä, mutta katsotaan mitä sitten reeneistä tulee, että onko se parempi ajaa ja onnistuuko se paremmin. Vähän salaisesti. Laurilta piilossa hyvin kuljettaa kokouksessa, missä ei ole täällä kattelemassa ja kieltämässä mitä me tehdään. Jep.
Aika hyvä. Alku sais mennä. Joo, sä teit jotain 2 ja 3 välissä, se jäi siinä niin jälkeen ja sen jälkeen meni melkein kuin loppurata niin samalla välimatkalla. Salmi Pro 2. Antti Vainionpää kärkee Lauri Koivunen perään ja sieltä hienosti niinku on pyydetty, kun ykkösklipille tulee Antti ja kakkonen. Saisi olla pikkusen syvemmällä. Siitä lähdetään sitten hakemaan 3. ja syvä linja on. Siinä on helppo Lauri tulla, toki Lauri ja pikkusen siihen sisäpuolelle korjailee siinä aika pahasti ja nyt on aivan liian sisällä Lauri. Ja suorittaakin sen jälkeen Antti vähän tiputtaa rinkassa hiekalla sitten jatkaa mainiosti. Hieno suoritus, antakaa aikaa tabloni. Antti Vainionpää ja Lauri Koivunen. Antilla ei siinä mitään isompia ropleja. Koivunen, Antti Vainionpää. Vauhtia ainakin Koivunen kerää siihen ykkösklipille, se löytyy hienosti. Antti jättää siihen noin 5 metriä väliä. On varmasti spotterin velipoika siellä sanonut, että täällä lähde hyökkäämään. Nyt sais kyllä jo tulla sitten lähemmäksi eikä jättäytyä sinne niin kauas. Koivunen ottaa hyvän linjan. Varmasti itse asiassa päivän parhaiten, jos ei parhaimpia koko viikonlopulta. Koivunen ajaa hieno linja. Antti vastaan siellä aika varma peli. Hieno veto Lauri Koivuselta eilen. Tollasella vedolla oltais varmasti otettu se 80 pistettä. Ikävä kyllä tollanen veto ei sitten eiliseen osunut. Ja sieltä sitten lähdetään kohti 3 täällä meidän livessä. Katsotaan, kyllä Laurilla on syvä linja jokaisella klipillä.
Ja siellä on meidän kaksikko jo valmiina. Tästä parista jatkoon numerolla 84 Antti Vainionpää. Ja annetaan myöskin raikkaat aplodit, hienosti äsken veti Lauri Koivunen. Todellakin. Ja näin Antti heittää siihen vielä. Miksekä lähtee vaihtamaan reikään. Mä kävin Antin kanssa. Ei se kestä kun se 2-3. Noniin, miten meni omasta mielestä? No silti hyvin. Siis, mä tein niin hyvän suorituksen kuin pystyisi tekemään. Ja musta tuntuu, että se vähän niin jäi jalkoihin se Vainionpää siinä. Sitten mä sumputin itteni ja sit suoristuminen ja taas otin heti kiinni. Mulla on otaseen hyökkäsi alta. On tää hyvä peli, kun voimaa se oli se. Liidi oli viikonloppu paras. Mä kuulin jotain, että 80 olisi tullut. Olisi kaukana sanoa, että 80 olisi rikki mennyt. Oli hyvä. Oli hyvä Mä oon veto. tyytyväinen siitä, tosi tyytyväinen. Ei tähän voi olla. Ei voi ollakaan muuta kuin Siis tyytyväinen ihan noilla. varmaan mun urani parhaimmat vedot oli molemmat. Joo, ne oli tosi hyvät. Niinku Chase meni lähellä koko ajan, ehkä pikkusen liikaa sisälinjaa, mutta lähellä mentiin koko ajan. Samalla kulmalla suurin piirtein, mutta sisemmällä linjalla. Oikein hyvä se, mutta sitten sekin kävi just nelosklipin jälkeen se, että oli pikkusen liian lähellä. Mä yritin, mä joutui himmaan, sit se suoristui. Mä nostin kaasua ja mä yritin jo nostaa kaasua ja nostinkin. Joo. Mutta kun se lisäsi kulmaa, niin sehän tuli uudestaan lähelle. Mä vannin jarruun, sit mulla ei se oli vaan pakko yrittää pitää luisussa. Ei se, liidi oli tosi hyvä. Liidi oli tosi hyvä. Tällaiseen kestoon voi ihan tyytyväisenä hävitä. Voi. Auto toimii. Auto toimii. Pyöräkulmat ja renkaat on kunnossa. Kuskikin toimii. Vittu mä en muuten jännittänyt yhtään. Mä vaan vetelin ja katson autiota, hiekkaa, rantaa ja kylkiä eteen. Meni se, nyt meni hyvin ajo. Musiikki päällä. Ja auto toimii sen kanssa hyvin. Pitoa tuntuu olevan. Meillä oli joku 1-4 silti. Tarpeeksi. Ei ollut liikaa. Eikä liian vähän. Ei. Kaikki oli hyvin. Haluatko tietää mitä tapahtui, kun sä olit... Jätkät oli tehnyt semmoisen ohjaajakokouksessa jäynä, että ne oli ottanut aurausta pois ja mä ihmettelen, kuinka auto kulkee niin hyvin. No, ne on vähän liukkaampi eikä hyökkää niin paljon sisällä, mutta tuntuu silti ottavan noita vehkeet kiinni. Että kannattaa näköjään kuunnella noita. Sillai. Antaa mennä vaan. Ota kovia auki. Ei. Tommosiakin sit tuli tällä reissulla nähty.